Tervetuloa alkoholiblogiin jälleen. And don't fucking drink and drive. No flipping while driving. Miksei aina voi olla tämä päivä, tämä päivä, tämä päivä. No niin. Pahaset. Kesä on saapunut Helsinkiin. Talven jäljiltä muutama säkillinen tyhjiä hylsyjä. Muutama. Itse asiassa viime kuulta suurin osa. Tänään arvostelussa tsekkiläistä visseä. Gostano, gozul, velkom popovitski. Tsekkiläistä premium visseä. Tuttuun tyyliin otetaan tybelingot, josko olisi parempaa kuin Sofiero. Hieman turpeinen eksakti maku. Tosin vaakunassakin löytyy kaljaa kittava pukki. Sekin palvoa saatana siellä. Ai. On pukinpäitä ja kaikkea. Vähän niin kuin meillä toi Auveri Hanne. No niin, takaisin olue. On muuten harvinaisen hyvää kaljaa. Kyllä. Ei ikinä uskonut, että tsekeistä niin tulee jotain hyvää. Muutakin kuin jääkiekkojoukkoja. Näin niin kuin jääkiekkoaikana pitää sekin mainita. Ketähän ei tietysti kiinnosta, mutta tämä kiinnostaa ainakin minua. Niin. Eli gozao. Gozel. Kocholisko. Whatever. Kannatan tätä lämpimästi Keppanen Gamingin jäsenille. Kaljan makuinen, hyvän makuinen, päähän nouseva, hintalaatuisuudet kohillaan, noin 2 euroa, alle 30 senttiä. Tölsy, 15 pinttipantti, 1,5 litran tölkkäriini, 4,6 volttista, täys 1,5 litraa. Itse ostin tämän Saksan Sivasta, eli Lidlistä. Voi olla, että muuallakin myydään. Erittäin, erittäin maukas ja hyvä olut. Kaikin puolin. Ei mitään. Mites teidän terassikesä? Mulla se lähtee nyt tänään ainakin Kouselilla ja eilen lähti jollain muulla ja huomenna lähtee ties millä. No flipping while driving, flipping, flipping.